Ja kaikkea tämmöistä niin käytännön juttuja tulee jumalaton määrä. Toiseksi se vetää itseltä sen ranteet auki ja minä menen yksin tonne. Niin tässä ei ole mikään niinku sovittu. Joona, meidän siinä totta kai, että sun pitää järjestää asiat, että se olisi kokonaan muutos. No niinhän mä oon sanonut koko ajan. Sitten kun sanottu, että saa nimenomaan sanoa, mitä joo. No mutta eikö me voida nyt sitten tehdä noin, kun sä just nyt sanoit? Mä sanoin näin, että pitää olla taukoa, että Joona tuli sun takaisin varassa, koska sinä haluat Lahdessa. Mä en voi mihinkään lähettää Joona, sit sen jälkeen sanotaan, että sinä päättänyt, että lapsi lappupoisuus. Sillä se on sun ongelmaa, saada koko lapsi haluaa tulla takaisin. Tuli, jos sä haluat näitä lasta, tuli Suomeen. En halua sitä. Mitä mä haluan sitä lapsia? Sanottu niin, en mä voi sanoa enää mitään enemmän, että se oli mitä oli sitten, että mä yritin parhaani. Ja No koska sinä näet se, sinä toisaalta sinä sulla ei ole luottamusta minun suhteessa. Sinä vaadit, että minä luotan joukkoon, että sinä et usko mua. onhan siinä muutakin kuin luottamus tässä kyseessä. Onhan tuossa nyt kuitenkin, että tämä oli tässä kohtaa ainut järkevä hetki. Ei se on toi järkevä hetki, tämä pitäisi olla siitä, sinä olet varmoja, minäkin olen varma. Sitten on näin, että pitää luottaa ja uskoa, ja sinä et usko niitä, se Annahan mä sulle nyt jumalattoman määrän tässä myös rahaakin näin, mikä on ihan mun mielestä niin hyvällä mielellä tehty. Juho, rahoilla, Juho, sä et ymmärrä, että tää asiassa ystävänsä pitäisi jättää olla valmis, että Mut mä silloin nostan sun elämää ja näistä kaiken niinku sen tehtä. Tässä on niinku monenlaista asiaa sovittu tässä yhteydessä. Miksi sinä et halua siis tehdä joku takuliitto, että jollakin tulee takaisin sinäkin. Mikäs tää on? Te laaditte sitten mihin kanssa mä sanot kumpaa. No mikä se sun tatu on? En minä ymmärrä. Sanoin sinä ymmärrä, pitäis olla valmis. Täytyyhän sunkin Irina yrittää olla meille kiltti. Jotta me halutaan olla sun kanssa. Se on ihan tärkeä asia tässä kuitenkin.